Se sanoi, että mun pitää luottaa siihen. Huomenna on tärkeä päivä. Kesäpupu, 20. joulukuuta 2012. Kello on noin 10 illalla. Tyttö oli irrallaan. Tyttö kuvitteli, että hänen käsinukkensa elää. Halo. Pupu on kuollut. Kiitos kun tulit. Oikeesti. Maistuisiko? Sinä, minä ja tyttö kävelemme ulos ja nousemme sinun autoosi. Me käymme iltaajelulla. Onko se aivan välttämätöntä? On. Ei kai me kaikki tuohon mahuta. Lukitse kapseli.